Joo, sehän on päivää tältä töistä ja tosiaan niin pintakalastussetteihin, pottukora pintakalastussetti, niin siihen tullut aina tämmöset Sufix 832, tuot mustat kalastuslasit tullut siinä setissä kaapanpielisinä ja huomiseen asti sitten tästä hetkestä huomiseen asti tuonne jonnekin huomisen puolin päivän tai johon niin koodilla pottukoira. Kampanjakoodilla pottukoira, niin 40 euron tilaksi, niin tullut ilmaiset toimituskulut. Että semmoisella kampanjalla. Sitten minä otan näitä, tämmöisen savumuikku. Näitä HP-vaappuja, niin tämä savumuiku. Ja sitten tämmöisen muikun värisen. Ihan tämmöinen perinteinen väri, pikkukalan näköinen. Niin minä otan tämmöisen testini. Minä kun aina käyn kalassa, niin vaikka minä nyt itse niin petouistelua, se minun pääjuttu olekaan, mutta nyt kun minä menen johonkin kallaan heittelemään, niin minä annan ne välimatkat, niin sitten testailen ja vetelen näitä perässä siinä joessa ja järven puolella annan näitä tämmöistä savumuikkua ja sitten tätä tosiaan tätä perinteisen muikun tämmöisen kalan näköistä. Tällä savumuikulla on tosiaan Suomen mestaruus voitettu ja tämä tekijä tekee tosiaan näitä niin vain 1000 kappale erään vuodessa. Vuodessa, että nämä on kysyttyjä vaappuja ollut. Näitä on myynnissä 300 paikassa ja me ollaan yksi niistä, ketkä myyvi näitä. Sitten minä otan testi tämmöisen. Light my fire. Siinä tullut tämmöinen puutökki. Ja tämä on niin kuin tällä pystyy tulemaan tekemään. Tästä ruovittan puuta ja sitten voi raavittaa kipinetä tuolta ja tämä on retkeilijöille ja miksipä ei mikellekään tahansa, joka luonnossa liikkuu ja haluaa tehdä tulee tämmöisellä vähän niin kuin eräänhenkisellä tyylillä. Niin. Tehän tällä minä tein jossain vaiheessa videon, kun minä tällä tien pyöräytän tuleet. Lighting kit, light my fire. Mutta semmosia. Semmoista pientä jutskaluja ja tosiaan niin huomiseen asti 40 euron tilaksi ilmaiset toimarit ja tilaksi hän lähtee luonnollisesti aina tarra ja kalamitta mukka ja siitä kalamitta jutusta minun piti sanoa, minä sanoin huomasinkin se, että minä olen yhdessä videossa sanonut vieri, eli se kun on se deeper kalamitta kilpailu nyt, niin pottukora mitalla kun otatte kalasta mitään, laitatte mulle sähköpostiin, niin sitä, se ei ollut arvonta, vaan minä sanon yhdessä videossa vieri, että se on arvonta, että se niinku arvottaa niihin kesken lähettäjien, kalan lähettäjien kesken, että se arvottaisi niihin kesken se diipperi, niin minä sanon vieri, mä sanon alun perin sillä, että pisin kala voittaa. Elikkä kukaan on saanut vain pisimmän kalan. Niin se voittaa, mutta laitetaan sitten toisessa pisimmälle ja kolmannessa pisimmälle kansannikalalle niin kolme parasta, eli kolme pisintä kalloa, niin palkittaa voittaja sopi diipperiä, ykkönen, kakkonen ja kolmonen sitten, jotta pienemmätä jikejä ja sun muita tuotepalkintoja. Mutta muistakaa, että heinäkuun loppuun asti, niin pottukoira kalaa mitä ollaan ainoastaan sillä, niin mitattuna, eli tuossa kun olisi nyt kalaa, niin minä laittaisin tuohon ja ottaisin kuvaa ja lähetätte minun sähköpostiin, niin se on siinä. Ja kannattaa laittaa niitä, nimittäin minä voin sanoa, että ei niitä nyt niin hirveästi ole tullut, että siellä ihan hyvät säänsit voitto, jos saa jonkun pitkän kalaan. Mutta, no ainut kala, mikä minä sitä nyt jätetään pois, niin on ankerias, mutta kaikki muut kalat mennään, mutta ankeriasta. Ankerias on niin pitkä lotiska, että sillä voittaa heti, mutta näillä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.